Seuraava hävitystä jo ryhmä on radalla ja muodostaa ensimmäistä kertaa Ahvenistalla History Grace näytöntäjä pari 30. Takaisin varikolle ja varikolta lähtee seuraava tuossa Tonnikkomalle noin puolen viikon harjoitus ja aikaa jo osuudella. Aivan laidasta laitaan. Laji on saanut alkunsa periaatteessa Englannissa, koska näillä autoilla ajettu on kilpaa siellä ihan jatkuvasti, ja ikään kuin kilpailu englantilaisia koskaan lopettaneetkaan. Ja sitä myötä laji levisi Keski-Eurooppaan, Jenkkeihin, ja laji on hyvin suosittua tällä hetkellä. Pidän lyhyen ajaja-esittelyn tästä ja autoesittelyn alkuunsa. Tämä esittely ei ole lähtöjärjestys, joka on arvottu tänään, eli ei aika-ajojen perusteella. Ensimmäisenä kilpailija numero 79, Juhani Eskelinen Vantaalta, 36-vuotias suunnittelija. Ja auto on tällä hetkellä ainoa 6-vuotias yrittäjä. Hänellä on MGT V8 Roadster vuodelta 1965. Erikoista Kimin autossa on, että se on varustettuna 3,5 litran V8 moottorilla. Hänellä on 69, 2 litran moottorista on otettu 140 odotvoimaa. Auton aikaisemmin historia on ollut, että kyllä on ollut mukana kiitosta joskin vähän terävämmällä tekniikalla silloin. Numerolla 72. Pojat hakevat siinä paikkoja ja sijoituksia ja annankin nyt puheenvuoron varsinaiselle pyydökselle. Toisaalta katsoo on ihan kiva kyllä istua pienessä ja katsella vaan ja kuunnella todellisen luokan spesialistin lausunta ja saada silmiä sitten levätä vaan. Ja ensimmäiseltä puolikierrokselta Suolenkille lähtee Jarmo Salminen Lautu Super 7 ensimmäisenä. Varsin tasaiseltahan tämä luokka tuntuu näin ensinäkyvissään. Hannu Vakkonen autolla numero 78, vanhalla kun Ahmarolla on omaa hyvä sijoituksen. Tällä hetkellä liikkeettenä ja Kärkkyä Marikko Suorella mahdollisuutta solitukseen ja tilanteen ilmoittamiseen hänen osaltaan. Ja tässä välissä todettakoon sinne Marikolle, että kello 13.30 alkavasti merkitty luokka 4, eli ryhmäformula 6. Olisiko ystävällisesti valmistautui sitten omaan lähtöönne. 13.30 alkavasti merkitty luokka 4 formula 6. Teidän 12 kilpailun kierroksenne alkaa tuota pikaa. Ja näin 5 kierroksen History
näytön ajo on päättynyt. Niin sanottuna voittajana maaliin tuli ensimmäisen numero 77 Jarmo Salminen. Toiseksi tuli Kimi Talberg. Sitten numerolla 75 ajanut Sami Virtanen. Saako Sami pokaa? Ja Formula Ford-luokka. Toivon mukaan pitää aikatauluttaan kiinni tiukasti saadaksemme kaikki 7 kilpailevaa varsinaista kilpailuluokkaa läpi ennen kello 17. Joten Formula Ford järjestäytyneet välittömästi varikolle lämmittelykierrosta ja starttia varten.